Kato sitä ajattelin, että saadaanko kärrymittaiseksi. Mutta tämä on niin pikkuinen lippi, niin mä laitan 3 metrisenä kato tähän sellainen, että ne menee tuossa. Ja Alko se vaan ottaa tuo perälaita pois? otan kaikki pois ja siitä se lähtee. Mutta kato tärkeimmät asiat ensin, niin kamerakuvaa koko ajan, ja saadaan niin dokumentti siitä, että joskus tein ottaa fyysistäkin, niin teillä pannaan kato puukurmat teko, netin saa puukurmat teko illalla Aika se sinä pystyy. Hyvinkin pitkälti siinä.